Se Raisakin kiipeilee tonne. Mulla on hei sit korkean paikan tieto, et mä en tonne päälle mene, sen mä voin sanoa jo. Joo, ja noinen päälle ympäri. En mä oikein puhuta. Tiedä. Valitaan! Hei, mua pelottaa jo siinä, älä huoli. Joo, en me. Mä oon samanlainen. Haaste hävitty tämä. Eri suunnilta. Ne on niin nopea, että se ehii. Ei, mulla jäi toi